Tervehdys. Tämän kerran omat juuret opastusvideossa perähdytään lyhyesti siihen, miten sen lähdeviitteen saa merkittyä joko henkilön, paikan tai yhteisön tarinaan. Lähdeviitteitä on ihan oman itsensäkin takia syytä käyttää, että löytää ne asiat myös sitten joskus myöhemmin kuin. Oma muisti on yleensä aika hutera, ainakin itsellä, niin saattaa löytyä jotain mielenkiintoista, mutta sitten sitä ei löydäkään sitä alkuperäislähdettä uudestaan, kun ei ole tehnyt sitä lähdeviitettä. Ja nyt tässä tapauksessa olen jo kirjautunut omiin juuriin ja hakenut tähän esille henkilön, jolle ajattelin pienen lisäyksen tehdä lähdeviitteineen. Ja olen parhaillaan katselutilassa. Tässä ei siis voi tehdä mitään muutoksia, voin vain katsella näitä Naima Irene Verholan tietoja. Täytyy siis ensiksi klikata tuolta muokkaa ja sen jälkeen voin lähteä muokkaamaan näitä tietoja. Ja nyt oli sitten kyse näistä lähdeviitteistä tänne elämän tarinaan Tänne olen näköjään jo jonkin verran kirjoitellut tietoja, kun on ollut onni tuntea itse henkilökohtaisesti tämä henkilö, niin nämä tiedot perustuvat omaan muistitietoon ja hänen omiin kertomuksiinsa, missä hän on milloinkin ollut. Mutta nyt sattui sitten muutama aika sitten sella tavalla, että löysin vanhasta sanomalehdestä, tällaisen tiedon, että tämä kyseinen henkilö Naima Verhola on ollut Karjalohjan maalaisseura lypsykilpailuissa lypsykilpailussa voittajana toukokuussa 1927. Ja lisätään nyt tällainen tieto tänne. Voitti Karjalohjan maamies seuran lypsykilpailun keväällä, keväällä 1927. Ja tähän tulee nyt sitten viite. Ja tämän viitteen täältä sanomalehtiarkistosta saa klikkaamalla täältä vasemman reunan toimintonäppäimistä tuollaista lainausmerkkien kuvaa. Siinä lukeekin kopioi viite klikataan tuosta ja sen jälkeen voin ottaa joko tämän koko litanian, eli tuossa on tuo nettiosote, mutta minä tyydyn nyt tällä kertaa kertomaan vain sen lehden. Länsi-Uusimaa ilmestynyt silloin ja silloin. Eli tämä on nyt se lähdeviite. Kopioidaan se ja sitten, kun olin klikannut tuolta tuota viitekohtaa tuosta, niin siirrän sen viitteen tähän näin ja painan OK, jonka anteeksi, jälkeen vielä tallennan tämän tiedon tuosta Save. Ja tämä kestää pienen hetken, niin se päivittää tämän tiedon. Eli nyt tuosta nähdään sitten, että Täällä on ihan se aito lähdeviite mukana, eli en ole mistään omasta päästä keksinyt tätä lypsykilpailun voittoa. Katsotaan vielä tuossa katselemoodissa, niin se näyttää tällaiselta. Näitä viitteitä voi laittaa tänne periaatteessa rajattomasti, ihan niin paljon kuin katsot, asia, katsot tarpeelliseksi niitä tehdä. Viitteitä voivat olla viitteet haastatteluun, muistitietoon, tiettyyn dokumenttiin, tiettyyn rippikirjan sivuun. Hyvin monesta paikasta netissä nykyään saa automaattisesti sen lähdeviitteen napattua, ettei tarvi itse edes kauheasti mitään kirjoitella, ihan niin kuin tässä äskeisessä tapauksessa. Eli vielä kerran muokkaa. Ja sen jälkeen lähdetään kirjoittamaan tietoa, vaikka näin valittiin emännyyskouluun keväällä 1927, ja tässä voisi olla viitteenä vaikka Naiman kertomaa tiettynä päivänä, jos nyt oletetaan, että tällainen joku tällainen muistitieto olisi tullut kirjattua talteen niin nyt se sitten taas hetken päästä päivittää tämän tiedon ja sinne ilmestyy sitten se kolmaskin viitetieto tällä tavalla Tämä on yksi mahdollisuus hyödyntää omia juuria, kirjoittaa sinne sitä elämäntarinaa. Tässähän nyt ei varsinaista tarinaa vielä minulla ole, vaan tällaisia yksittäisiä tietoja. Mutta kannattaa näitä lähdeviitteitä tänne laittaa. Se antaa paljon hyödyllistä tietoa sitten meille muillekin tutkijoille. Joku muukin voi olla tästä samasta henkilöstä kiinnostunut, niin hän tässä ehkä miellyttäisi lukea tuo. Sanomalehti-artikkeli sitten kokonaisuudessaan, että ketäs muita kilpailijoita siellä sitten oli tai jotain muuta tällaista. Mutta tämä tällä erää omien juurien opastusvideosta. Kiitoksia.